Terve, mä oon Sebastian Schulz, 27-vuotias tamperelainen yrittäjä ja kuvataiteilija. Ja olen viime vuonna valmistunut tuolta TAMKista ja sen jälkeen kun valmistuin, perustin tämmöisen toiminimen, jolla aloin tekemään seinämaalauksia eli muraaleita. Teen niitä yksityisille ja julkisille toimijoille ja ravintoloille ja kouluille ja sun muita. Ja, nyt on 9 kuukautta tehnyt yrittäjänä hommia ja rahoitan tällä yrittämisellä mun henkilökohtaista taidetta. Eli kattaen mun materiaalikulut ja mun työhuoneen vuokrat, joka sijaitsee tässä Nokian Nanso-talolla. Ja teen tämmöistä realistista esittävää taidetta. Eri hintaluokissa teen myös toki öljymaalauksia ja tämmöisiä pienempiä juttuja, mutta pääasiallinen toimialani liittyy tämmöisiin suurikokoisiin seinämaalauksiin. Mun seinämaalauksia voi löytää, no julkiset seinämaalaukset löytyy muun muassa tuosta Santalahdesta Tampereelta Pohjola-rakennukselle. Maalasin sinne näihin Santalahden uusiin taloihin tämmöiseen sisäänkäyntiin ison muraalin viime kesänä. Sitten mun muraalin voi löytää muun muassa Tampereen Laukon torilta. Takon tehtaan alapuolelta on tämmöinen 50 metriä leveä, 4 metriä korkea betonimuuri siinä alarannassa. Se on monille tamperelaisille ainakin tuttu. Ja sitten Hatanpään sairaalasta voi löytää mun muraaleita sekä Tampereen yhteiskoulun lukiosta ja Tampereen poliisiopistosta. Ja mulla on näyttely 2022 kesäkuussa täällä Finlayson Art Area 2022 Galleria Himmelblaussa Tampereella siellä Finlaysonin alueella. Ja näillä mun tilaustöillä niin pääasiassa rahoitan tällä hetkellä tämän näyttelyn materiaalikuluja ja näitä mun työhuoneen vuokria. Ja siinä on luvassa suuresti pinta-alaa ja paljon taideteoksia, mitä tässä nyt olen viimeisen puolen vuoden aikana jo valmistellut ja tulen seuraavan puolitoista vuotta vielä valmistelemaan.